No niin, tervetuloa munkin puolesta. Mä oon tosiaan Juha Kinimi ja mä toimin tässä juontajana. Että mua ihan hirveän paljon joudu kuuntelemaan, saa kuunnella paljon minua fiksumpia ja kokeneempia ainakin tyyppejä näissä aiheissa. Semmoinen yleisökymys heti alkuun, että käsi pystyyn, kuka on joskus käyttänyt tubea siviilissä? Käsi ylös nyt. Kuinka moni on käyttänyt enemmän kuin 3 kertaa YouTubea jollain tavalla työssä, omassa työssä? Suurin osa, erittäin hyvä. Kuinka moni käyttää YouTubea viikoittain jollain tavalla työssä? Nyt oli jo vähemmän käsiä. Ja tämä on varmaan aika arkitodellisuutta vielä, eli käyttö ei ole vielä niin vakiintunutta ikään kuin työvälineenä, mutta hirveästihän tässä on kehitys tapahtunut. Sen verran tämän päivän ohjelmasta ennen kuin päästään Panun ääneen. Eli meillä on tosiaan ensin Panun keynote. Panu puhuu meille viestintäkulttuurin muutoksesta. Ja jos ette Panua ole koskaan kuunnellut, niin teillä on herkkua luvassa, koska Panu voi puhua vaikka aina seipäistä ja se olisi todennäköisesti hyvä setti. Ainakin mun kokemuksen mukaan. Sen jälkeen meillä on lyhyt paneelikeskustelu tubettamisesta harrastuksena, ja sen jälkeen päästään vielä case-esimerkkeihin, että miten nuorisotyössä itse asiassa YouTubea on käytetty ja käytetään edelleen ympäri Suomea. Ja lopuksi sitten käytännön vinkkejä Maurilta ja Suvilta siitä, että miten, tai mistä sitä tukea kannattaa sitä hakea, jos sitä tubetyötä haluaisi enemmän tehdä. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin päästetäänkö Panu irti? Nauttikaa kaikki. Mukavaa päivää. Hei kaikille. Hirveät paineet tulee tästä olla nyt jotenkin erityisen magnificent, mutta pyrin siihen. Tosin ne todelliset tähdet on täällä rakennuksessa muualla tänään. Mulla oli ihan mahtava. Mä tulin tuolta alakerran backstageilta sisään ja näin Marie Veronikan, jota toivon mukaan seuraatte tämän hetken jälkeen kaikki YouTubessa. Hän on minun suuri idolini ja semmoinen henkilö oikeastaan, mitä suosittelisin, että seuraatte, koska hänessä hyvin kiteytyy se, mikä siinä tubetuksessa ja tubettajissa on kaikista parasta. Mun tarkoituksena, jos täältä löytyy nyt hyvä, niin on puhua viestintäkulttuurin muutoksesta yleisestikin. Siinä mielessä on hauskaa, että mä seison tässä lavalla, jonka nimi on My Future, ja katson teitä aikuisia ihmisiä siellä, koska tämä on oikeastaan niin kuin meidän yhteinen future hetki, mikä vietetään tässä nyt yhdessä. Siinä mielessä, että se, mikä on niin kuin meidän tulevaisuutta ja viestintäkulttuurin ja viestinnän tulevaisuutta, niin se on näiden todellisten tähtien nykyisyyttä. Se on myöskin kaikkien alle 20-vuotiaiden todellisuutta ja nykypäivää. Se ei ole heille tulevaisuutta. He eivät ole tulevaisuuden viestiöitä, vaan he ovat tämän päivän viestiöitä. Mun oma tausta on sillä lailla, että mä oon tehnyt nuorisotyön puolella 15 vuotta työuraa ja siitä sitten siirryin itse asiassa Tubeconin vastaavaksi tuottajaksi, josta sitten olen siirtynyt Ellun kanoihin, jossa olen viestinnän tekijänä ja osaksi myöskin joka päivä tapaan henkilöitä, jotka sitten kysyvät minulta, että mitä nämä videot on ja miksi niitä pitäisi tehdä ja miksi pitäisi katsella ihmisiä, jotka puhuu itsestään. Ja onko se millään tavalla niin kuin kenellekään hyödyksi, että joku jauhaa siellä jotain. No toivotaan, että tässä lyhyessä ajassa, mitä me vietetään yhdessä tässä meidän tulevaisuuden äärellä, niin me voidaan päästä jonkinlaiseen lopputulokseen, miksi näin on. Ja missä ollaan nyt? Tässä olemme me. Uskallan väittää, että me kaikki tässä hetkessä läsnä, jotka olette tulleet tämän jumalallisen tiedon äärelle, jota minä täällä jaan, niin me olemme tätä homo sapiensia siinä, missä kaikki muut tässä rakennuksessa olevat ovat digisapiensseja. Ja se, että me yleisesti, kun me puhutaan tubettamisesta ja näistä tubettajista, niin me puhutaan aina diginatiiveista. Että on tämä niin kuin tämmöinen tuntematon massa diginatiiveja ihmisiä, mutta eivät he ole omasta mielestään diginatiiveja. Eivät he kukaan pysähdy iPadin äärelle ja ajattele, että olenpas minä taitava, kun minä osaan tätä käyttää. Vaan hehän olevat käyttäneet sitä kaiken aikaa. Heille on luonnollista se, että monikanavaisesti, ja niin kuin me haluamme aina sanoa hienosti, eri rajapinnoilla he ovat läsnä. Ei tuskin kukaan tubettaja täällä ajattelee, että nyt kun minä tässä laitan itsestäni tietoa ja tästä tapahtumasta Snappiin, Instaan, Facebookiin ehkä, jos heillä vielä on Facebookki,
ja muihin kanaviin, niin ajattelee, että nyt minä teen tiettäväksi oman läsnäoloni eri rajapinnoilla. Ja sen takia on niin kuin tärkeää ymmärtää, että kun me puhumme diginatiiveista, niin silloin me ikään kuin annamme heille määreen, joka ei heille kuulu. Ja me annamme, kun me puhumme siitä viestinnän tulevaisuudesta, niin me puhumme jostain, joka on nykypäivää näille ihmisille. Ja semmoinen niin kuin tärkeä asia ymmärtää yleensäkin, kun ajatellaan viestintäkulttuurin muutosta ja tubetusta, on se, että isojen ideologisten kansanliikkeiden aika on ohi. Ei voida enää ajatella esimerkiksi viestiinä, että on tosi tärkeää, että meidän brändi käsitetään tällaisena, että me myydään tässä nyt niin kuin pahvimukeja ja pahvimukin täytyy viestiä jotain. Pahvimuki ei viesti mitään. Tai että meillä on nuorisotila ja nyt me otetaan siitä kuva ja me laitetaan se internettiin ja sitten nämä nuoret näkee, että onpa siinä tosi nätti rakennus ja tämä viestii meidän arvoja. Sellaista ei niin kuin enää voi tehdä. Ei ketään kiinnosta sellainen, vaan se, että se viestintä on siirtynyt niin kuin todella yksilölliselle henkilökohtaiselle tasolle. Ihmiset viestivät keskenään. Ei ole enää niin, että meidän nuorisotoimi tai meidän yritys viestii jotain, vaan siellä on Senni Moilanen, joka viestii, ja sitten me, jotka ollaan sitä mieltä, että Senni Moilanen on hyvä tyyppi, niin sitten me varmaan tullaan käymään siellä, missä Senni Moilanen on. Eli me puhutaan ihan eri tavalla itsen brändäyksestä ja siitä, että millä tavalla me myöskin aikuisina ollaan niillä erilaisilla viestinnän rajapinnoilla ja mitä me viestimme itsestämme, millä tavalla me rakennamme omaa brändiämme. Ja myöskin sitten se, että on turha enää ajatella sellaista pitkän tähtäimen viestintäkulttuuria, että nyt me tehdään ja sanotaan jotain nyt ja sitten seuraavat 10 vuotta kaikki tietää, mitä se on. Ja me kaikki ollaan sitä mieltä, että se, mitä sanottiin 10 vuotta sitten, pitää edelleen paikkaansa. Viestintä on niin kuin todella nopeatempoista tällä hetkellä. Se kaikki pitää tapahtua nyt. Me halutaan liittyä johonkin nyt. Ja sitten 3 minuutin päästä meillä pitää olla joku uusi ärsyke. Ja tässä on semmoinen mun suuri idolini maailmassa on Suomen partiolaisten puheenjohtaja Anna Mustajärvi, joka sanoi eräässä puheessaan, että on hirveän hyvä olla omalla leirinuotiolla, mutta tärkeintä on pitää huolta siitä, että me ei jämähdetä siihen, koska pian me sitten pikkuhiljaa ollaan siinä yksin. Ja se liittyy myös siihen, että kun me puhutaan viestintäkulttuurista ja kun me puhutaan tubettamisesta ja miten me voidaan sitä käyttää hyväksi, on se, että me ei koskaan voida tehdä sitä pitkän tähtäimen suunnitelmaa, sitä 5-vuotissuunnitelmaa, mitä me tehdään, koska meidän täytyy koko ajan olla valmiina muuttamaan kurssia, jotta me pysytään relevantteina. Ja se, mistä itse asiassa tästä niin kuin pahin esimerkki on tällä hetkellä tietysti Amerikan Yhdysvalloissa, Donald Trump-niminen henkilö, joka on hyvin omaksunut myöskin tämän uuden viestintäkulttuurin keinon, eli fakta ei ole niinkään tärkeää kuin se tunne, jota se kantaa mukana. Eli myöskin se, että meidän täytyy siinä viestinnässä pystyä koskettamaan ihmisten tunteita. Ja se tapahtuu nimenomaan sitä kautta, että inhimillinen tekijä viestii inhimilliselle tekijälle. Silloin, jos puhutaan tietysti nuorisotyöstä, niin meillä on myös tärkeää, että se, mitä me tehdään, niin on faktaa ja me ei lasketella luikuria. Mutta se, että meidän täytyy tunnustaa se, että me ei voida enää olla pelkästään asiakeskeisiä viestiöitä, jolla ei ole mitään semmoista halua koskettaa sitä kuulijaa ja sitä viestin potentiaalista vastaanottajaa. Koska maailma on muuttunut. Ja seuraavaksi esittelen nykyisen työnantajani Ellun Kanojen ajatuksen siitä, millä tavalla maailma on muuttunut. Mikään ei ole pysyvää kuin muutos, ja se on se, mihin viittasin siinä, että me ei voida enää koskaan jäädä siihen ajatukseen, että me tehdään viestinnällisesti toimintasuunnitelma tammikuussa, ja sitten me orjallisesti noudatetaan sitä joulukuun loppuun asti. Koska meidän täytyy olla valmiina siihen, että kaikki voi muuttua. Me yritetään epätoivoisesti tehdä säätelyä kaikkeen siihen, mitä me tehdään ja miten me siitä viestitään, mutta sehän ei onnistu, koska globaali maailma, se, että me voidaan ottaa tietoa, parempaa tietoa, meitä enemmän koskettavaa tietoa mistä tahansa muualta, se, että se tieto, joka me saadaan tänään, voidaan todistaa täysin vääräksi huomenna,
se epävarmuus siitä ja se teknologia, mikä meillä on käytössä myöskin erilaisen tiedon käsittelyyn. Jos ajatellaan sillä lailla esimerkiksi näitä merkkejä, jotka on ilmestynyt viime vuosina tai viime vuonna myös osalle maailmaan, jota me käytetään tällä hetkellä todella näppärästi, en tiedä teistä, mutta esimerkiksi itse tällaisena 40-vuotiaana, ei kauhean paljon keittiöhommista kiinnostuneena, niin rakkaimmat lapseni ovat Volt ja Foodora, jotka mahdollistavat sen, etten kuole, ja kuten huomaatte, niin pitävät minut erittäin hyvinvoivana. Ja se, että me ihmetellään, että me voidaan käyttää tällaisia, niin sitten ne täytyy asettua niiden ihmisten asemaan, jotka ovat pääosassa täällä tänään, jolle tämä on ihan normaalia. Ja myöskin se tietynlainen uskollisuus siihen että he voivat myös vaihtaa mielipidettä palveluista, vaihtaa palvelua ja toimittajaa koska tahansa. Ja silloin me puhutaan siitä rytmihäiriöstä, jossa maailma on tällä hetkellä koko ajan. Ja siinä, että meillä ei ole tasasta pulssia, meillä ei ole sellaista tilaa, missä me voitaisiin ajatella, että nyt me ollaan leposykkeessä, että nyt me voidaan vaan mennä eteenpäin, vaan se, että meidän täytyy olla koko ajan valmiina reagoimaan. On niin kuin monta erilaista tekijää, jotka vaikuttaa siihen, millä tavalla me kiinnitytään ihmisiin tai toimijoihin. Nopeus, määrä, kontrolli, valta ja luottamus. Jos ajatellaan nopeutta, niin maailmahan on aina muuttunut sillä tavalla, että jos ajatellaan tästä 300 vuotta taaksepäin, niin maailmahan on aika lailla muuttunut. Nyt oikeastaan se suurin asia, joka meidän täytyy oppia, on se nopeus. Että maailma muuttuu uskomattomalla nopeudella. Tässä on aika hyvä tämmöinen Accenturen tutkimus siitä, että millä tavalla erilaiset asiat on otettu käyttöön niin, että 50% kuluttajista on ollut käytössä ne. Radiossa meni 31 vuotta, että 50% kuluttajista oli se. Matkapuhelimella meni 15 vuotta ja sosiaalisella medialla meni 3,5 vuotta. Se, että me oltiin Facebookissa kuluttajina yli puolet, niin kesti 3,5 vuotta. Ja jos te nyt ajattelette nykyisiä applikaatioita, joita me käytetään, niin kuin Instagramia, en tiedä kuinka moni on Snapissa muuten teistä käsi ylös. Yes, hyvä. Nyt twiitatkaa Snap-tilin nimi, niin mä rupean seuraamaan teitä ja tietysti kauheasti arvostelemaan. Ei vaiskaan, mutta sillä lailla, että jos ajatellaan esimerkiksi Periscope-palvelua, joka varmaan, ottiko joku käyttöön, käyttikö kukaan tässä Periscopea? No niin, kuten huomaamme, niin se meni niin nopeasti ohi, että meistä ei kaikki edes ehtinyt sinne kirjautumaan. Se, että me ei voida myöskään ennakkoida niitä kanavia, missä me viestitään, koska ne kanavat voi tulla ja mennä niin kuin näin. Periscope oli, muistan itse, vuosi sitten kaikki oli jotenkin silleen, että et ole mitään, jos et ole Periscope. Sen jälkeen Facebook lanseerasi Facebook Livein, jonka jälkeen poisti myös Periscope-applikaation yhden Hei, olen saunassa Periscope-lähetykseni jälkeen. Ei kannata niin kuin luottaa niihin mihinkään. Ja siksi on pakko olla koko ajan valmiustilassa myös meidän muiden ihmisten tai teidän, jotka olette teidän omissa paikoissanne töissä. Ei voi enää luottaa myöskään siihen, että on olemassa viestintäihmiset, jotka huolehtii ja kertoo teille. Myös teidän täytyy olla. Myös se määrä. Tässä on kaksi kuvaa kahden paavin virkaan astujaisista. Toinen oli vuonna 2005. Ja siellä näkyy ainakin yksi tämmöinen mahtava simpukkapuhelin. Ja sitten vuonna 2013 on muuttunut pikkusen toi määrä viestiöitä. Eli myöskin se, että viestintää ei enää tee teidän firmojenne tai työpaikkojenne viestintäosastot, vaan sitä tekee kaikki ne ihmiset, jotka on tekemisissä sen teidän oman työn kanssa. Nyt kun me ollaan tässä nuorisotyö tubettaa otsikon alla, niin jos ajatellaan nuorisotyötä, niin jokainen ihminen, joka on tekemisissä teidän kanssanne niistä nuorista, niin on myös teidän tiedottajanne. Ja se on hyvässä ja pahassa tietysti hyvä asia. Asiat, kaikki viestit liikkuvat nopeasti. Se, miten te reagoitte niihin ja millaisia ärsykkeitä te annatte niille viesteille, niin se vaikuttaa tietysti myöskin siihen, mitenkä teidän maineenne kasvaa. Hälyn määrä on kasvanut tosi paljon. Yhden tutkimuksen mukaan myöskin Accenturen tekemä
ihminen törmää 5 000–30 000 markkinointiviestiin päivässä. Ja tämä markkinointiviesti siis käsittää, tai ei tarkoita mainoksia, vaan kaikkia sellaisia esimerkiksi, tässä Mauri voisi viestiä Maukkaa, että Simolla on tällaista ja tällaista toimintaa, tulkaa mukaan. Se kuuluu myös näihin markkinointiviesteihin. Tämä on siis se, kun me kävelemme päivän läpi. Ja se, että tästä joukosta erottaa, niin se on aikamoinen homma, että miten me se tehdään. Myös se kontrolli. Tässä on Dave Snowdenin tämmöinen malli siitä, että millaisia erilaisia viestintämalleja meillä voi yhteiskunnassa olla. Ja tietysti ihaninta olisi se, jos meillä olisi tällainen knowledgeable viestintä, missä meillä on vahva keskus, joka jakaa tietoa eri paikkoihin. Mutta kyllä me nyt enemmän ehkä ollaan tuommoisessa kompleksisessa ja kaoottisessa, missä on monta viestiä, heikkoja lankoja ja sitten se, että millä tavalla me saadaan siihen ihmiset tarttumaan. Ja se valta, mistä mä puhuin aikaisemmin. Valta on jokaisella ihmisellä. Jokainen teistä täällä nyt, joka esimerkiksi kuulee mun puhetta, niin teillä on mahdollisuus twiitata ja kertoa, että @Panu Mäenpää sanoi näin. Minähän en voi vaikuttaa siihen, millä tavalla te viestitte siitä, mitä minä sanon, tai se, että mä tämän jälkeen menisin sitten Twitteriin ja viettäisin seuraavat 3 päivää korjaamassa teidän lainauksianne siitä, että en minä suinkaan näin sanonut, vaan tätä minä tarkoitin. Ja se on aika pelottavaa siinä mielessä, että täytyy itsekin tässä muistaa, että mä en ihan höpöjä teille puhu. Ja se luottamus, se, että meillä ei ole enää auktoriteettiuskoa, meillä ei ole enää sitä knowledgeable, strong, missä on se yksi keskus, joka kertoo meille, että mikä on tärkeää ja näin se pitää käsittää. Me ei uskota enää sellaiseen ja tässä esimerkiksi oli ihan yksi esimerkki, missä siis ihan ravitsemustieteilijän professori sanoi erään personal trainerin ruokavaliosta, että ihan hirveää ja sitten tämä PT oli ihan eri mieltä siitä asiasta ja kun katsotaan sosiaalisen median niin kuin jakoja ja kontakteja, niin kyllähän siis kansa tietää. Eli kansan mielestä oli parempi, että imemme kiviä kaiket päivät, emmekä syö terveellisesti, niin kuin ravitsemustieteilijä sanoi. Tämä on vähän samanlainen kuin nykyinen pääministerimme aikoinaan sanoi, että kaiken maailman dosentit sanoo asioita, niin me ollaan itse asiassa kaikki vähän samanlaisia, että me mieluummin uskotaan sitä, johonka meidän on tunteellisesti helpompi kiinnittyä. Jälleen viittaan Amerikan Yhdysvaltojen presidentin vaaleihin. Ja se, että se rytmihäiriö, joka meillä maailmassa on, niin syntyy vanhan ja uuden maailman kitkasta. Ja tässä uskaltaisin nyt sanoa, ja siis sanon ihan suoraan, että itse kuulun siihen vanhan maailmaan sillä tavalla, että mähän olen kasvanut maailmassa, jossa mun suurin tiedonlähteeni oli suosikki, ja sitten 90-luvulla niin kuin kiitos siitä, että varmaan Seinäjoelle vedettiin sähköt, niin me saatiin jopa idea, jossa siis ihan MTVtä pääsin katsomaan. Ja jos te ajattelette nykypäivän ihmistä, joka kasvaa, tulee nuoreksi ja oppii käyttämään iPadia, niin mitkä ne on ne mahdollisuudet hänen tiedon saamiseensa ja hänen kuvan muodostamiseen maailmasta. Ja oikeastaan tässä on semmoinen kysymys, minkä mä yleensä haluan, että esitätte sydämeenne siinä mielessä, että kumpaa maailmaa sinä vastustat ja kumpaan uskot, jos katsotaan esimerkiksi, olen kerännyt tässä pienen kuvakollaasin näiden molempien maailmojen auktoriteeteista. Eli tässä keskellä on tämä vanhanaikaisempi tapa viestiä ja ehkä ne auktoriteetit, johon meidät on opetettu uskomaan. Tuossa nyt tietysti Alexander on nyt toisissa tehtävissä, mutta ei vielä uudesta triosta ei ole kuvaa. Ja siinä ympärillä on sitten ne auktoriteetit, joita suurin osa niistä ihmisistä, jotka tähän tapahtumaan ovat lipun ostaneet, niin uskovat. Se, että me ollaan niin kuin siirrytty sellaiseen aikaan, missä me halutaan liittyä johonkin ihmiseen ja me halutaan uskoa niitä asioita, mitä hän sanoo. Ja sen pitää olla meidän vertainen. Tietyllä tavalla viestinnän erilainen demokratisaatio on tapahtunut, missä me halutaan, että joku kokemusasiantuntija, johon me luotamme, kertoo meille asioita ennemmin kuin joku ihminen, joka menee tällaisen taakse ja kertoo papereistaan, että miten se maailma makaa. Ja se on hyvä ja huono asia. Niin kuin mä sanoin, niin silloin kun se menee siihen, että me viestitään vain asioista, joita me tunnetaan, mutta me ei viestitä asioista, joita me tiedetään,
niin se on ongelma. Mutta ideaali tilannehan on silloin, kun me voidaan viestiä asioista, jotka me tiedetään, mutta me voidaan niillä jollain tavalla saada niistä tunnereaktio. Ja jos ajatellaan tätä tubettamista, niin se on nimenomaan erilaisien laumojen muodostamista. Me halutaan kuulua erilaisiin laumoihin, halutaan kuulua erilaisiin yhteisöihin, ja se on nykyään paljon helpompaa, kun se ei ole sitä, että me kuulutaan vaikka Seinäjoki-nimiseen kylään, vaan me voidaan kuulua erilaisiin yhteisöihin, joista me voidaan liittyä niihin hetkeksi, me voidaan lähteä niistä pois, mutta sillä tavalla se riippuu aivan siitä, kuka sitä laumaa niin sanotusti aina välillä ajatus johtaa. Ja Maija-Riitta Ollila, joka on filosofi, niin on kirjoittanut muutaman hyvän lauseen, jotka mun mielestä hyvin kuvaa tätä tubetusmaailmaa, mikä on se, että tubettajat ja heidän seuraajansa haluavat tunneperäisesti liittyä johonkin toimintaan, johonkin henkilöön. Ja se, että se tubettaminen ei välttämättä ole sitä, että me tässä niin kuin kuvataan todellisuutta, vaan usein me kuvataan myöskin parasta mahdollista ajateltavissa olevaa maailmaa niillä resursseilla, joilla meillä on. Ja sanoin tuossa aikaisemmin, ennen kuin nousin lavalle, että semmoinen hyvä nyrkkisääntö on myös tubettamisesta ajateltava, että siinä mielessä, missä meidän ja nyt taas jälleen yleistön, täällä voi olla tosi fiksujakin ihmisiä, fiksumpia kuin minä, mutta jos ajatellaan meidän omaa Facebook-käyttäytymistä, jossa me aika usein sinne vaan lätkästään jotain sen kummemmin niin kuin miettimättä, että menenpä nyt tässä Facebook-rajapinnalle antamaan tiedonannon, jonka toivon, että siihen ihmiset kiinnittyy. En tiedä, tietysti on mahtavaa, jos jotkut teistä on näin kertakaikkiaan tiedostavia Facebook-käyttäytyjä, mutta yleensä se nyt on vaan joku ajatus. Samalla tavalla toimii myös yleensä tubettaja, että hän menee ja plöräsee jotain, mitä hän on ajatellut, että tämä oli mulle kiinnostavaa, ehkä tämä on jollekin kiinnostavaa. Ja sen takia pitää ajatella, että se on normaalia maailmaa, sitä ei tarvitse pelätä, eikä meidän tarvitse vanhempina tai nuorisotyön ammattilaisena olla huolissaan jatkuvasti siitä, että tietävätkö nämä nuoret, mitä ne tekevät. Useimmiten he tietävät. Useimmillahan, jos ajatellaan niitä suurimpia tubettajia esimerkiksi, jotka ovat täällä, niin heillähän on hyvin määrätietoinen oman brändin rakentaminen ollut. Mutta sitä ei tietenkään kaikilla ole. Ja siinä vaiheessa on hirveän tärkeää, että me vanhempina ja nuorisotyön ja kasvatusalan ammattilaisina pystytään olemaan siinä tukena ja vähän pikkusen antamaan semmoista osviittaa siihen, että missä menee yksityisyyden ja yleisen rajat ja mistä olet valmis luopumaan. Ja se on oikeastaan semmoinen asia, mitä tietysti me itsekin ehkä tietämättään ajatellaan silloin, kun me itse kommunikoidaan sosiaalisessa mediassa. Mutta se on semmoinen asia, mikä kannattaa ehkä ottaa esille silloin, kun ollaan nuorten ihmisten kanssa tekemisissä. Että kun se on siellä, niin sitten sitä ei ikinä saa takaisin. Ja se ajatus siitä, että voidaanko me estää millään tavalla nuorten menemistä tai asettamista itselleen alttiiksi sosiaalisessa mediassa, koska se voi johtaa kiusaamiseen tai se voi johtaa jonnekin tällaiseen, niin ei. Se tapahtuu joka tapauksessa. Me emme myöskään hirveän usein mene sellaiseen tilanteeseen, missä me ei päästetä meidän lapsia ja nuoria kouluun tai ulos yleensäkään talosta. Niin myös sosiaalinen media on ihan samalla tavalla. Se on heille nykypäivää, se tapahtuu joka tapauksessa. Se, että meidän tehtävä on siinä pikkusen olla valvomassa sitä, mitä tapahtuu. Ja se on niin kuin viimeiseksi pointiksi vielä sanoa tässä sen, koska se on myös yleinen keskustelun aihe ollut siitä, että onko tämä kauheaa, kun on sosiaalista mediaa ja on digitaalista elämää. Ei. Ei se koskaan tietenkään korvaa edelleenkään sitä läsnäoloa ja sitä kohtaamista, jota me tarvitsemme jokainen ihminen. Ja senhän takia me haluamme katsoa tubettajia ja tubetusvideoita, koska he ovat läsnä ikään kuin kasvokkain meidän kanssa. Et siinä mielessä ei tarvitse niinku pelästyä myöskään kasvattajina tai nuorisotyön ammattilaisina, että meiltä menee työ tai iloita siitä, että alan vetämään nuorisotilaa virtuaalisesti Skypen kautta kotona, niin maaten niinkään ei tule tapahtumaan. Totta kai edelleen tarvitaan sitä ammattitaitoa ja sitä ihmisyyttä ja inhimillisyyttä. Tässä oli tämmöinen pieni raapaisu siitä, mitä minä ajattelen tubettamisesta ja mitä minä ajattelen, että mikä se nuorisotyön rooli siinä on. Se on ihan sama kuin niinku tavallisessa maailmassakin. Tehtävänä on ohjata ja tukea siinä läsnäolossa, nyt vain digitaalisesti.
Ja siinä mielessä on tietysti tärkeää, että me pystytään myös itse ottamaan haltuun ne kanavat ja itse myös laittamaan itsemme alttiiksi sosiaalisessa mediassa ja digitaalisessa maailmassa. Ja niin hirveätä kuin se onkin, niin pakko on jossain vaiheessa teidänkin kaivaa tänään mun mielestä kännykät ja snapata ja puhua sille kuvaruudulle, joka edelleen itselläkin tuntuu tosi vieraalta, että joutuu katsomaan omaa pärstäänsä ja ketä mä kiinnostaa. Ehkä se jotain kiinnostaa ja nuorisotyön ammattilaisena tietysti teidän tehtävänä on myöskin olla kiinnostavia ja antaa tunneperäisiä kokemuksia. Kiitoksia tästä. Jatketaan keskustelua vaikka Twitterissä, että Panu Mäenpää minut löytää sieltä. Toivon teille oikein hyvää tupekonia ja olkaa rohkeita. Täällä on yleensä vähän aikuisten kanssa semmoinen ongelma, että me seistään tuolla pitkin seiniä suu auki todella pelästyneen näköisinä ja kaikki nuoret nauraa meille. Niin tulee teillekin kaikille tänään tapahtumaan, totutellaan siihen, mutta voidaan myös ihan rohkeasti mennä puhumaan niille ihanille tubettajille ja kirkumaan. Se on ihanaa kirkua. Mä suosittelen, että me kaikki yhdessä vielä nähdään tuolla pitissä tänään ja kirutaan, vaikka me tiedetä kuka se on, mutta esitetään. Kiitos teille, hyvää tubekonia. Pari kysymyksiä osaa. Aha, ei mitään, en pääse vielä pakoon. Oliko jollakin joku kysymys? Ei ihan pääse karkaamaan. Parille kysymyksille olisi vielä aikaa. Meillä on noin 2 minuuttia. Jäikö jokin askarruttamaan vielä? No jos ei, niin mulla on... Puhuja siis tyhjentävästi kaiken. Ilmeisesti. Hyvä. Mulla on yksi kysymys. Sä puhuit valmiustilan ikään kuin ylläpidosta. Niin mitä se sun nähdäksesi vaatii, että sitä voidaan ylläpitää sellaista valmiutta reagoida niihin uusiin juttuihin? Se on tietysti, jos ajatellaan mun nykyistä työtä, missä mä teen niin kuin viestintäsuunnittelua ja teen viestintää, niin se meinaa sitä, että mä myös aktiivisesti olen kaikilla niillä rajapinnoilla. Ja mä aktiivisesti myös katson niiden uutisten ja erilaisten ilmiön läpi siinä mielessä, että millä tavalla tää voi koskettaa vaikka jotain mun asiakasta. Ja mä nuorisotyö, esimerkiksi jos ajatellaan nuorisotyössä, niin meidän täytyy niin kuin koko ajan olla, niin kuin me tietysti ollaankin, aina yhteiskunnallisissa ilmiöissä mukana. Siinä mielessä kuitenkin, että meidän täytyy pitää ehkä semmoinen tietynlainen niin kuin sydän auki myös sellaisille asioille, mitä me ajatellaan, että ei ole hirveän tärkeitä. Ja sillä lailla niin kuin jossain aikaisemmassa työssä, niin missä olin töissä aika paljon kulttuurisen nuorisotyön kanssa, niin kyllä mulle oli myös vähän vaikeaa välillä ymmärtää erilaisia ilmiöitä, niin kuin Robin. Mutta se, että mä pystyn pääsemään sen yli ja jollain tavalla näkemään, että se voi olla tärkeää ja merkityksellistä. Ja sen välineen, joka tässä esimerkiksi on Robin, niin millä tavalla minä voin käyttää häntä, hänen musiikkiaan, hänen sanojaan sellaisena viestinnän välineenä, jonka kautta me voidaan tutkia jotain muuta kenties näiden nuorten elämässä. Erinomaista. Kiitos oikein paljon, Panu. Kiitos.